Joonas Järvinen, eilen kohdattiin Kanada. Mitkä on päällimmäiset fiilikset tuosta pelistä? No ei se tietty häviö alla, niin ei se hyvä juttu ole, mutta kyllä siinä pelissä oli paljon hyvääkin, että ei sitä kannata pelkkiä negatiivisia asioita ottaa mukaan. Turnaus on päässyt hyvin vauhtiin. Mitkä on oman pelin sellaiset parhaat puolet tähän mennessä? No on semmoista ihan ok tasasta peliä ollut, mutta totta kai pitäisi vähän nousujohtaisesti saada kuitenkin, että vähän enemmän odottaa vielä. Oliko Kanadan fysiikka semmoinen kuin odotitte, isoja poikia? Onhan ne isoja poikia, mutta on aika iso kaukalo, niin ei ne pääse ihan hyödyntämään niiden vahvuuksia. Että meidän täytyy vaan iskeä jatkossa niihin kohtiin, missä ne ei ole niin vahvoja näissä isossa kaukalon peleissä. Miten uskot, että USA on niihin heikkoihin kohtiin tässä isossa kaukalossa voisi iskeä? No ei se, laitetaan kiekkoon päätyyn ja mennään hakemaan se pois, että eipä se sen ihmeellisempää. Riittääkö meidän pojilla vääntö USA isoja pakkeja vastaan? Totta kai, että mitä isompi, niin sitä hitaampia ne on. Että meillä on nopea taitoja hyökkäjä. Kyllä mä veikkaan, että me sieltä päästään hyvin paikoin. USA-jengissä on nopea kaveri Lahdesta mukana, Ryan Lash. Löytyykö takataskusta mitään häntä vastaan? Eiköhän me jotain saada kaivettu siihenkin, että aseita löytyy. Mitäs kuitenkin sen tunnelma tähän mennessä? No kyllä se alku oli vähän ehkä vaisu, mutta kyllä nyt on viimeisessä 2 pelissä ollut aika huikea tunnelma jo hallissa. Tätä lisää, niin kyllä se hienoa on, että se auttaa meitä aika paljon kuitenkin.